Moi, olen Eve Heinäluoma, kansanedustaja ja kaupunginvaltuutettu Helsingistä. Kaupungin kasvaessa lähipalvelut uhkaavat siirtyä pois ihmisten arjesta. Tähän täytyy saada muutos. Kyllä, terveysasemien, päiväkotien ja koulujen täytyy jatkossakin löytyä läheltä ihmisiä. Kaupunginvaltuutettuna olen halunnut pitää tasa-arvoisen Helsingin puolia. Olen ollut mukana päättämässä niin pienistä kuin suuristakin hankkeista. Juoksuportaiden rakentamisesta Myllypuroon tai Pihlajistoon ja pikaraitioteiden suunnittelusta. Omalla toiminnallani haluan varmistaa sen, että jokaisen ääni kuuluu, että jokaisesta pidetään huolta ja jokainen saa mahdollisuudet vaikuttaa Helsingin tulevaisuuteen.